Moi ja tervetuloa harjoittelemaan mun kanssa. Tänään harjoitus pilatespalloa hyödyntäen ja asetetaan pallo nilkkojen väliin. Levitä jalkapohjat ensiksi maata vasten, nostele vähän kantapäitä ja ota hyvä asento. Kämmenet tulee kylkien vierelle. Vasen käsi nousee häpyluun yläpuolelle, oikea käsi ristiluuta vasten. Ajatuksena, että litistät vähän massua, käännät istuinluita kohti lattiaa ja annat häpyluun nousta kohti rintalastaa. Hengitä tässä asennossa nenän kautta sisään ja suun kautta ulos. Vapauta kädet kylkien vierelle, koita pitää asento, hengitä nenän kautta sisään ja suun kautta ulos. Purista ulos hengityksen päätteeksi palloa ihan vähän lisää vielä tuolla nilkkojen välissä. Hengitä nenän kautta sisään. Pehmennä polvia ja tuo leuka kohti rintakehää, lähde rullaamaan kohti lattiaa. Ulos hengitys, rullaat alas. Alhaalla hengitä sisään. Ja ulos hengitys, rullaat ylös. Selkäranka suoristuu, hengität sisään. Ja ulos hengitys, leuka tipahtaa kohti rintakehää, lähdet rullaamaan nikamalta kohti maata. Polvet on pehmeät. Alhaalla omassa ääriasennossa hengitä sisään. Ja ulos hengitys, litistä vatsaa, rullaa ylös, hyvä tuki. Anna häntäluun kääntyä kohti lattiaa, häpyluu nousee kohti rintalasta ja vielä yksi kerta sisään hengitys. Ja ulos hengitys alas. Oma ääriasento. Hengitä sisään. Ja ulos hengitys rullaa ylös. Jatketaan. Sisähengityksellä kädet nousee. Ulos hengitys, kädet laskeutuu. Hengitä sisään. Ulos hengitys, rullaa leuka kohti rintakehää. Oma ääriasento. Alhaalla. Hengitä sisään. Ulos hengitys. Vedä vatsaa. Hituse ylöspäin. Tue. Lanneranka alaselkää. Selkäranka suoristuu. Sisäänhengitys. Kädet nousee. Rakennetaan vielä. Sisäänhengitys. Uloshengitys, nouse varpaille. Tasapaino pysyy. Sisäänhengitys, palaa takaisin keskelle. Uloshengitys, kädet laskeutuu. Hengitä nenän kautta sisään. Ja uloshengitys, rullaa alas. Alhaalla omassa ääriasennossa sisään. Uloshengitys ylös. Sisäänhengitys, kädet nousee. Uloshengitys varpaille. Sisäänhengitys, kantapäät laskeutuu. Uloshengitys, kädet laskeutuu. Sisäänhengitys. Ulos, rullaus alas. Viimeinen kierros. Alhaalla sisään. Ulos, ylös. Sisään nosta. Ulos nouse varpaille. Sisään kantapäät laskeutuu. Ulos hengitys, kädet laskeutuu. Hengitä vielä sisään. Ulos hengitys, rullaa alas, nappaa pallo mukaan. Hengitä sisään. Ja ulos hengitys, rullaa ylös pallon kanssa. Sisäänhengitys, pallo nousee rintakehän tasalle. Hengitä sisään. Avaa. Ulos hengitys keskelle. Sisään hengitys avaa.
uloshengitys keskelle. Rakennetaan. Käännä kämmen selkä kohti keskustaan, sisäänhengitys ja uloshengitys, palaa. Jatka vielä 3 kierrosta. Sisään ja ulos. Sisään ja ulos. Vielä 1 kierros. Sisään ja ulos. Vaihda suunta. Ensiksi sisään ja ulos. Sisään ja ulos. Suunta sisään, kämmenselkä kääntyy, ulos. Jatka 3 kierrosta. Sisään ja ulos. Sisään, vahvat jalat, ulos. Vielä 1 kierros. Sisään ja ulos. Hyvä. Nosta pallo ylös. Taita kyynärpäistä. Ajattele taas, että sulla on hyvä yhteys jalkapohjista maahan. Kantapää, isovarpaan tyvi ja pikkurillin tyvi. Noin lantion levyinen asento siten, että nyrkki mahtuisi jalkapohjien väliin. Käännä taas ihan vähän häntää tai istuinkyhmyjä kohti lattiaa. Suorista kylkiä, selkää, pidennä kylkiä, pidennä selkää. Purista pallo ihan inasen, ajattele tuut kyynärpäitä vastakkain ja pysytään 4 hengityksen ajan. Voit hengittää nenän kautta sisään, nenän kautta ulos tai nenän kautta sisään ja suun kautta ulos. 2. 3. 4. Sisähengitys, pallo nousee. Uloshengitys, pallo laskeutuu. Nostetaan uudestaan pallo ylöspäin kohti taivasta. Sisäänhengitys ja uloshengitys, pallo laskeutuu. Sisäänhengitys, pallo nousee. Ja uloshengitys, pallo laskeutuu. Jos haluat tehostaa liikettä, niin voit ottaa katseen mukaan. Sisäänhengitys ylös, uloshengitys alas. Ja vielä 1 kierros. Sisäänhengitys ylös ja uloshengitys alas. Vaihda toinen suunta. Sisään ja ulos. Sisään, ulos. Tehosta katseella sisään, ulos. Vielä 1 kierros. Sisään, ulos. Jätä pallo alas ja tuo pallo seuraavaksi tänne alaselkää vasten. Jos sulla on alaselän kanssa ongelmia, niin pidä se melko alhaalla. Muuten saat oman mieltymyksen mukaan nostaa pallo niin ylös kuin haluat. Ja sen jälkeen pieni kevyt hännän kääntö alaspäin. Häpyly työntyy vähän eteenpäin. Annat rintakehän avautua. Painat palloa kohti selkää. Tuot hartioita taaksepäin. Avaat kurkkua, kaulaa, rintakehää. Ja hengitä tässäkin asennossa 4 kertaa. Nenän kautta sisään. Nenän kautta ulos. Nenän kautta sisään tai suun kautta ulos. Kolme. 4. Niskaranka suoristuu, vapautat pallon ja pidät pallon alhaalla. Tsekkaat edelleen hyvän jalkojen asennon siten, että kantapäät löytyisi istuinluitten alapuolelta ja rintalasta olisi suorassa linjassa häpyluun yläpuolella. Tuo pallo vasemmalle puolelle ja aseta vasen käsi pallon päälle. Oikea käsi lepää kyljen vierelle.
Sisäänhengitys. Oikea käsi nousee ylös. Sisään ja uloshengitys laskeutuu. Toistetaan 3. Sisäänhengitys. Oikea käsi nousee. Vasen käsi liukuu palloa vasten kohti lattiaa. Ulos alas. Jos haluat tehostaa liikettä, voit kääntää katseen kohti oikeaa kämmentä. Sisään ylös. Ulos alas. Toista vielä kerran. Sisään. Ulos. Rakennetaan. Sisäänhengitys, oikea käsi nousee ylös. Uloshengitys kierto. Sisäänhengitys keskelle. Uloshengitys, oikea käsi laskeutuu. Toista. Sisään. Ulos. Sisään. Ulos. 2 vielä. Sisään. Ulos. Sisään. Ulos. Viimeinen kierros. Sisään. Ulos. Sisään. Ulos. Ja vaihdetaan toinen puoli. Palle asettuu oikeaa kylkeä vasten. Vasen käsi vasemmalle kyljelle. Sisäänhengitys. Vasen käsi nousee ylös. Uloshengitys. Käsi laskeutuu. Toista 3. Sisäänhengitys ylös. Uloshengitys alas. Tehosta katseella. Sisään ylös. Ulos alas. Vielä kerran. Sisään. Ulos. Rakennetaan. Sisäänhengitys vasen nousee. Uloshengitys kierto. Sisäänhengitys keskelle. Uloshengitys alas. Sisäänhengitys ylös. Uloshengitys kierto. Sisäänhengitys keskelle. Ulos alas. Toista 2. Sisään. Ulos. Sisään. Ulos. Viimeinen kierros. Sisään. Ulos. Sisään. Ja ulos. Hyvä. Nappaa pallo, tuo pallo kehon etupuolelle. Hyvä.